Puolustushyökkääjä Joona Hokkanen, tervetuloa Ouluun. Mitä menee? Kiitos, ihan hyvin menee. Matka veni mukavasti ja no, yllättävän nopeastikin. Oliko Tyyny mukana bussissa? Ei ole, tultiin junalla. Ai tulitte junalla? Joo, junalla tultiin. No mutta te olette espoolaisia ja teillä on tota fyrkkaa. En maksanut, en tiedä. Mut hei, mites päivän joukkue Ouls, mikä teillä on vastassa? Sulle uudempi tuttavuus nyt, kun oot F-liiga tulokas, niin minkälainen mielikuva Oulsista? No itse asiassa ei ihan hirveästi tietoa, miten kaveri pelaa, et en oo siihen tutustunut, että mennään enemmän oman pelin kautta. Mut luultavasti niin ehkä karva vähän matalampaa hyökkää vastaan, ainakin olettavasti. Mites sit siihen sun F-liiga tulokkuuteen, niin minkälainen on ollut startti F-liiga uralle tähän mennessä? No, ei välttämättä se toivotui mahdollinen, että maalit puuttuu ja vähän sellaista ruutio märkää toistaiseksi vielä, että toivotaan, että se tästä pikkuhiljaa alkaa paranee. Pystytkö sä lupaamaan mulle se uran avausmaalin tänään? En mä pysty sitä lupaamaan, mutta mä pystyn sen yrittämään. Jos se tulee, niin onko sulla joku tuuletus mietittynä siihen? Ei välttämättä, katsotaan. Ne tuuletukset tulee aina sitten niinku fiiliksen mukaan. No, mutta älä nolaa itsesi. En mä ikinä nolannut itseäni. Kiitos Joona ja tsemppepeli. Kiitos. Ouluspuolustaja Roope Okkonen tänään vastassa hallitseva mestari Oilers, niin millä mielellä tämän päivän peli? No tosi hyvillä fiiliksillä, että kova vastus tulossa ja varmaan saadaan taas kasteli täyteen tänään, niin hyvä fiilis. Jäädään toivomaan sitä. Mitäs sun oma alkukausi? Sä oot tällä kaudella ottanut paljon isomman roolin kuin viime kaudella, niin miten oma peli kulkenut? No ihan kivasti on itsellä kulkenut, että no hyvää kenttää on laitettu mulle tohon kasaan, niin ei sinä itse paljon tarvitse tehdäkään. Just omasta kentästä puheen ollen, se on pysynyt samana koko kauden siinä Kimi Vänttilä alla ja Eetu Jaksen parin. Mikä sen teidän kentän toimivuuden salaisuus on? En mä oikein tiedä. Laittaa ihan taitavia jätkiä samaan kenttään, niin siinä tapahtuu ihan hyviä asioita. Puhutaan vielä snadisti tähän loppuun sinusta itsestä. Niin sä oot mun ja Lauri Tiiran puuhelmi pörssissä suhteellisen korkealla. Niin miten paljon arvostat sitä, että, tai miten suuressa arvossa pidät sitä, että oot pärjännyt siinä? No tosi iso juttu itselle kyllä, että kiitos tästä. Kiva, että joku arvostaa. Joo, ei mitään, me tarjotaan tää, mutta kiitoksia Roope myös tästä haastattelusta. Tsemppiä peli. Joo, kiitos paljon. Siellä kävivät särmät nuoret miehet haastattelupisteillä vähän jakamassa mietteitään ennen tämän päivän kamppailua. Ouls lähtee tänään sarjataulukon 11 sieltä tähän otteluun 2 pistettä 7 kamppailusta. Nuo 2 pistettä tulivat jatkoaikavoiton jälkeen Jyväskylän Happeesta kauden toisessa kamppailussa. Oilers on omille standardeilleen aloittanut tuo kauden ehkä hieman yskähdellen 6 kamppailusta 4 voittoaika oikeuttaa 12 pisteeseen ja sarjataulukon 5. sijaan. Lauri Tiira, joka tässä vähän räpläilee vielä kuulokkeita, niin